Hyvää päivää ja lämpimästi tervetuloa virtuaalimatkalle tänne Seinäjoen ammattikorkeakoulun tekniikan yksikköön. Olen Marjo Vispiaho ja työskentelen Seinäjoen ammattikorkeakoulussa maakuntakorkeakoulutoiminnassa. Eli maakuntakorkeakoulu on tätä Seinäjoen ammattikorkeakoulun maakunnallista toimintaa ja mulla toimija-alueena on juuri Järviseudun alue. Ja alun perinhän me olisimme halunneet tuoda nämä esittelyt ainakin osittain sinne Järviseudulle ja kohdata teidät kaikki ihan kasvotusten. Mutta koska tilanne nyt on tämä, niin hyödynnetään näitä etäyhteyksiä ja esittelemme näitä palveluita sitten näin virtuaalisesti. Ja kyllä se näinkin ihan hyvin onnistuu, ei siinä mitään. Tämän päivän tilaisuudessa haluamme tuoda esille Seinäjoen ammattikorkeakoulun tekniikan yksikön erilaisia mahdollisuuksia siitä, joilla yritykset voi kehittää omaa toimintaansa ja tätä kautta sitten säilyttää omaa kilpailukykyäänsä myös. Ja yksi kehittämisen väline on erilaiset hankkeet ja projektit. Ja tämän virtuaalimatkan ensimmäisessä osuudessa esitellään erilaisia kehittämishankkeita, joilla voidaan kehittää alueen yrityksiä. Esittelyssä on tosiaan tekniikan yksikön hankkeita, jotka on nimenomaan juuri tämän alueen yrityksiä varten olemassa. Sitten tilaisuuden toisessa osuudessa tutustutaan tarkemmin labroihin ja ihan tällaisiin käytännön esimerkkeihin. Tilaisuuden lopussa sitten tekniikan yksikön johtaja Heikki Rasku kertoo vielä näistä muista yritysyhteistyön muodoista, muun muassa opinnäytetöistä, harjoittelusta ja erilaisista koulutuksista. Ja tähän tekniikan ihmeelliseen maailmaan sukeltaa Järvi-Pohjanmaan yrityspalvelun kehittämispäällikkö Jani Takamaa. Kuinkahan Janin tässä mahtaa käydä? Katsotaan. Selviääkö hän Janille se, miten muun muassa koneen näköä tai tekoälyä voisi hyödyntää, tai mitä tarkoittaa digitaalinen kaksonen, tai mitä on VRAR tai XRAR-sovellukset. No, kohta minä siirrän vuoron ja matkanjohtajan vastuun Janille, ja matka voi alkaa, mutta sitä ennen vielä pari ihan tällaista käytännön ohjetta. Eli tämä on live-tilaisuus, josta tehdään myös nauhoite. Ja tämä nauhoite lähetetään teille osallistujille myös, tai linkki siihen tallenteeseen lähetetään teille. Eli voitte vielä sitten nauhoitteenkin kautta palata tiettyihin asioihin. Ja toisen ohjeena on siellä se, että pyydetään, että mikrofonit pidetään kiinni, eli ääni ei lähtisi kiertämään. Ja ehkä sitten se kaikkein tärkein ohje on siellä viimeisenä. Eli toivotaan myös aktiivista keskustelua. Eli vaikka ei ollakaan näin kasvotusten, niin ihan rohkeasti voitte esittää kysymyksiä ja kysellä, että mitäs tuo tarkoittaa ja voinko saada vähän lisätietoja. Eli voi laittaa niitä kysymyksiä sinne chattikentän kautta tai sitten pyytämällä puheenvuoroa kättä nostamalla. Ja vielä matkaeväksi antaisin teille sellaisen seuraavan ohjeen, eli miettikää, miten juuri sinä tai sinun yrityksesi, organisaatiosi voisi hyödyntää näitä palveluita, mitä nyt esitellään. Tai missä kohtaa me voisimme tehdä yhteistyötä ja kehittää asioita yhdessä. Mutta nyt tervetuloa Jani Seinäjoen ammattikorkeakouluun. Hienoa, että tulit tänne meidän vieraaksi ja nyt vuoro siirtyy sitten Janille, eli ole hyvä. No niin, hyvää päivää minunkin puolesta ja kiitoksia tässä vaiheessa jo Seamkille siitä, että saatiin tällainen kutsu ja vaikka tilanne on tällainen vähän pandemian kourissa ollaan, mutta ei haittaa, me toteutetaan sitten nämä tällä tavalla. Ja tarkoituksena tosiaan, niin kuin Marja tuossa sanoi, niin ihan käytännön juttuja, mitä me voidaan täältä Seamkilta saada hyötyjä meidän yrityksiin ja alueelle. Ja sen takia ihan tällaista käytännön esimerkkejä siitä, mitä,
mitä täällä tehdään ja kuinka me voidaan tätä hyödyntää. Paljon puhutaan yhteistyöstä koulutuksen ja yrityselämän kanssa ja työelämän kanssa. Ja mielestäni tällaiset on nimenomaan hyviä käytänteiden jakoja siitä, että mitä oikeasti voidaan tehdä ja mitä täällä tehdään. Ja tulee se tieto myöskin tänne meille maakuntaan ja seudulle siitä, että mitä täällä Seamkissa touhutaan. Ja ihan mielenkiinnolla tässä itsekin, en ole koskaan aikaisemmin täällä käynyt, niin oikein mielenkiinnolla odotan, mitä kaikkea täältä myöskin vietävää tuonne meidän alueelle on. Mutta tervetuloa tosiaan ja myöskin Järvi-Pohjanmaan yrityspalvelun puolesta kaikki tähän mukaan. Ja kyselkää aktiivisesti. Ei tarvitse pelätä sitä, että vaikka nauhoitetaan, että ne kysymykset sieltä tulee, koska ne voidaan sitten siinä nauhoitteesta leikata poiskin, eli jätetään sitten asiat sinne, mutta että ihan rohkeasti vaan kysymyksiä sitten tulemaan. Mutta lähdetään käyntiin sillä, että esitellään täällä käynnissä olevia hankkeita, kuinka niitä saadaan, niistä käytänteitä sinne alueen yrityksiin ja mitä mahdollisuuksia meillä on niin näitä olemassa olevia hankkeita hyödyntää myöskin näissä meidän yritysten tekemisessä. Eli ei muuta kuin ensimmäinen hanke esittelyyn, ja meillä on tällainen kasvua tuotekehityksellä Etelä-Pohjanmaan valmistavan teollisuuden PK-yrityksille, ja Mattilan Jukka tulee meille vähän tästä kertomaan. Tervetuloa Jukka! No niin, saatiin Jukka paikalle ja ei mitään muuta kuin kerroppas Jukka, mitä kasvua tuotekehityksellä hanke tekee ja minkälainen hankeaikataulu teillä on. Joo, kiitoksia. Eli kasvua tuotekehityksellä hanke on tuossa viime vuoden keväällä aloiteltiin ja kestää ensi vuoden elokuun loppuun asti. Ja tässä hankkeessa lyhyesti sanottuna pyritään kehittämään alueen valmistavan teollisuuden PK-yritysten tuotekehitystoimintaa. Elikkä, ja miten tätä tehdään, niin hankkeessa järjestetään työpajoja 8 kappaletta, joka on sitten tuotekehityksen erilaisia teemoja, käsitellään niissä. Ja, lisäksi on sitten yrityspilotointia, eli tässä maakunnan alueella olevien yritysten kanssa sitten käytännössä pilotoidaan näitä eri tuotekehitykseen liittyviä asioita, ja lopuksi on sitten vielä hankkeen loppupuolella tuolla ensi vuoden keväällä 4 kappaletta koulutuksia sitten tähän tuotekehitykseen liittyen. Hyvä. Eli tuotekehitys on tässä hankkeessa se pääasia, ja eli voidaan toimialasta riippumatta, kun on tuotannollinen yritys, niin voidaan tuotekehitysasioissa teihin olla yhteydessä sitten, jos tällaisia uusia avauksia tai jotakin muuta aiheen tiimoilta tulee. Kyllä, ehdottomasti. Ja, näitä työpajoja tässä hankkeen aikana on järjestetty 6 kappaletta. 7. on tulos ensi viikolla, eli 21. huhtikuuta. Vieläkö kerkeää mukaan? Vielä kerkeää mukaan, ja myös näihin jo tapahtuneisiin työpajoihin on mahdollista osallistua. Pääsee katsomaan tallenteita ja myös näitä olemassa olevia työpajassa käytettyjä materiaaleja, niihin on vapaa pääsy. Eli hankkeen kotisivuilla voi ilmoittautua mukaan näihin toteutuksiin ja sitä kautta päästä näihin jo tapahtuneisiin työpajoihin, mutta sitten myös ilmoittautumaan niihin vielä pariin tulevaan työpajaan ja sekä sitten koulutuksiin myöhemmässä vaiheessa. Okei, kiitoksia Jukalle, ja jos tuotekehitysasioita on, niin ei mitään muuta kuin yhteyttä, ja niin kuin sanottu, hankkeen nettisivuilta lisätietoja löytyy. Kyllä. Kiitoksia tästä. Paljon. Ja sitten mennäänpä seuraavaan. Meillä on tällainen näkymätön näkyväksi hanke, ja Arolan Juha-Matti, jota myös saadaan kiittää tästä tämän tilaisuuden järjestämisestä pitkälti, niin toivotetaanpas Juha-Matti tervetulleeksi kertomaan, miten saadaan näkymätön näkyväksi. Ti,
tämän näköinen mies tuli tällä kertaa tänne, vaikka näiden maskien takaa paljon näykkään, mutta pikkutakki ja mies on paikalla. Ja kerro, mitä Näkymätön näkyväksi -hanke tekee? Joo, Näkymätön näkyväksi -hanke liittyy tällaiseen mittarointiasioihin, eli miten saadaan data, mikä yrityksessä on, näkyväksi, joko raporteiksi tai graafeiksi tai jollakin tavalla nähtäväksi yritysjohdolle tai keskijohdolle tai yrityksen työntekijöille. Se on se ajatus. Eli minkälaista dataa te keräätte? Keräättekö te siitä kauan, kun se toimistosihteeri kirjoittelee niitä raportteja, vai onko se siitä tuotannossa olevia juttuja, kauanko se kone käy, vai minkälaisia juttuja te teette? No, se on aika pitkälle ollut tähän tuotannon niin kuin datan keräämiseen. Tässä tullaan näyttämään tässä toisessa osiossa näitä joitakin demoja, mitä ollaan hankkeessa tehty. Tämä hanke on nyt ihan loppusuoralla, tämän kuun lopussa loppuu. Mutta esimerkiksi seamki.fi kautta nana löytyy sitten sieltä niitä demoja, julkaistuja asioita, mitä voi sitten katsomassa. Eli seam.fi kautta nana löytyy teidän hankkeen juttuja. Kyllä. Eli teollisuuden ja tuotannon ohjaukseen ja tuotannon tehostamiseen liittyviä asioita siis hyvin pitkälti ollaan niin kuin tehty. Kyllä. Ja tässä nyt tätä uutta hanketta ollaan suunnittelemassa. Tämä on tämmöinen rakenteelta tutkiju EAQR-hanke, nyt on ESR-hanke, tehodata nimellä kulkee, että siihen niin kuin otetaan, jos on kiinnostusta yrityksillä, niin otetaan ilman muuta niin kuin mukaan, ja nyt tässä vaiheessa, kun rahoittajalle pitää ollakin näitä yrityksiä, niin ollaan sillä lailla hakemassa niitä. Eli mihinkä se teidän tuleva hanke tähtää sitten? Se on sitten enemmän, että kun on tutkittu näitä perusasioita tässä EAQR-hankkeessa, nyt on enemmän koulutusta ja pilotointia, että periaatteessa tässä oli haasteena, että me ei päästy niin syvälle sitten vielä sen yrityskuvioon, koska usein näissä toiminnallisjärjestelmän muussa on aika rajattua se tiedon saanti sieltä, niin nyt tällaisessa sitten ESS-hankkeessa niin voi niin kuin enemmän mennä sinne pilotoimaan, testaamaan yrityksen sisälle sitten niitä asioita, miettimään, miten sitä tietoa, kannattaako sitä kerätäkään, että mikä se syy on, miksi sä kerät sitä tietoa, ja katsoa sitä tiedon hyödyntämistä enemmän sitten siinä. Se olisi sitten 2023 elokuun asti olisi sitten se hanke, pari vuoden aikana voisi sitten sitä syventää erilaisilla toimilla. Pilotointi ja koulutusta siinä on ajatuksessa. No, sehän kuulostaa hyvältä, eli käytännössä siis tehty ja tullaan tekemään niin kaikkia tuotannon tehostamista mittaamalla asioita. Hyvä, juuri näin. Kuulostaa oikein hyvältä, ja varmasti joka ainoassa tuotannollisessa yrityksessä niin tehostamista riittää, että ei varmaan lopu ihan heti tekemällä, ja varmasti sellaisia asioita, jotka kiinnostaa myös niitä yrityksiä ja yrittäjiä, koska eurothan siellä on kyseessä silloin, kun koneet on joko tekemättä tai ei tee. Että näinhän se on. Mutta kiitoksia Juha Matille tästä, ja kattokaapa netistä lisätietoa sitten myöskin tästä hankkeesta. Ja sitten mennään kolmanteen hankkeeseen. Täällä on tämän sorttinen kuin laadusta kilpailukykyä konenäöllä, eli Laaki-hanke. Ja Luomanmäen Toni tulee meille tästä kertomaan, että tervetuloa, Toni. No niin, tervetuloa myöskin Toni Luomanmäki, ja laadusta kilpailukykyä konenäöllä. Kerropa lyhyesti, mitä teidän hanke tekee ja minkälainen hankeaikataulu teillä on? Joo, kiitoksia. Nimikin kertoo jo paljon, eli pyritään kehittämään ja parantamaan hankealueen yritysten laadunvalvonnan edellytyksiä, ja siihen on sitten valittu menetelmänä konenäkö, eli nimenomaan konenäköpohjaisesti pyritään ratkaisemaan niitä laadunvalvontaongelmia, tuomaan sinne niin kuin sellaista automatiikkaa. Ja hanke alkoi tuossa viime syyskuussa, ja se kestää vielä ensi vuoden loppuun saakka. Eli ollaan tavallaan vähän alkuvaiheessa vielä, mutta ollaan päästy vauhtiin tässä kuitenkin. Eli käytännössä pidättekö te jotakin infotilaisuuksia yrityksille, vai teettekö te jollekin yrityksille jotakin, vai mikä se on se käytännön juttu, miten te tuotte sitä
konenäköä niihin, esimerkiksi niihin yrityksiin ja sitä tietoa. Joo, eli nyt tässä vaiheessa meillä on sellainen tarvekartoituskysely menossa ja ollaan vähän haastateltu yrityksiä, eli etsitään niitä sovelluskohteita ja kartoitetaan niitä tarpeita, että mitkä ne voisi olla, ja sitten näiden perusteella me rakennetaan vähintään 6 tällaista demonstraatiota, jolla sitten pyritään tai ratkaistaankin niitä ongelmia siellä ja esitetään sitten ne ratkaisut jotenkin julkisesti webinaarimuodossa, eli sillä tavalla ainakin eli onko nämä käytännössä sitten valittavat sellaisia, jotka oikeasti toteutetaan ja sitten siitä? No me pyritään sillä lailla, että ne perustuu yritysten tarpeisiin, mutta sillä lailla yleistetään, että ne palvelisi kuitenkin mahdollisimman monia yrityksiä. Se sama demonstraatio, eli pyritään rakentamaan sillä lailla. Eli ei niin kuin suoraan yrityskohtaista, mutta kuitenkin, että palvelee sitten selkeästi se tarve tulee sieltä yrityksestä ja se keissi. Että me sitten vähän niitä tuossa, kun me saadaan kysely tehtyä, niin sitten mietitään niitä aiheita niille demonstraatioille. Joo, tämä aihe on mielenkiintoinen. Itse voisin tästä kysellä vaikka kuinka pitkään, mutta tiedän, että meidänkin alueen yrityksissä tällä hetkellä useammassa on hankkeita ja investointeja tulossa, jotka liittyy tähän konennäköön ja nimenomaan laadunvalvontaan siitä, että ehkä se konennäkö havaitsee vähän aikaisemmin kuin se ihmissilmä, että nyt tulee sutta. Sutta esimerkiksi siellä tuotannossa ja tiedän, että meidän alueella yrityksissä tosiaan tähän on tulossa nyt sitten, eli mä uskon, että tämä hanke ainakin istuu tuonne meidän alueelle oikein mukavasti. Mihinkä tuotannon aloihin se koneen näkyy, mihin sitä käytetään ja mitkä on sellaisia niin kuin potentiaalisia? Onko sillä väliä, onko se puuta vai onko se metallia vai mitä se on, mitä siinä liikkuu ja mitä se koneen näkö kattelee, että onko tällä mitään väliä? Eipä sillä oikeastaan ole, että nykyään koneen näkö sovelletaan niin kuin oikeastaan missä vaan, että sitä on periaatteessa on sitä matkapuhelimessakin niin kuin algoritmitasolla tai pullonpalautusautomaatissa, sahateollisuudessa, valmistavassa teollisuudessa, metalliteollisuudessa, ihan joka paikassa löytyy koneen näköä, että pääsääntöisesti me keskitytään valmistavaan teollisuuteen, mutta ei mitään raita poiskaan, että juuri sen takia, että kun niitä sovelluskohteita on hyvin laajasti olemassa. Että. Ja mistä teidät tavoittaa sitten, kun jos tähän tarvetta tulee, ja epäilen, että tulee, niin kuin sanoin, että tiedetään, että meidänkin alueella näitä on, niin mistä? No hankkeella on verkkosivut, sillä on sen verran pitkä osoite, että mä sitä tässä olla kertomaan, mutta se varmaan tulee sitten materiaalien myötä sinne saatavilla tai sitten jopa chattiin sinne nyt. Joo, se ei ole laaki.fi. Ei ole. Mutta sitä kautta ja sitten muuhun voi ottaa suoraan yhteyttä, eli kannattaa ottaa yhteyttä, jos vähänkin koneen näkö kiinnostaa, niin tämä on tarvetta sille, niin katsotaan sitten voidaanko hankkeen puitteissa tai muuten tehdä jotakin, että meillä on kuitenkin ihan hyvät labrat tuolla koneen näköönkin liittyen, niin päästään niin kuin heti niin kuin asiassa eteenpäin kyllä sitten. Tuutteko te käymään yrityksissä, jos kutsu käy, niin tuletteko käymään vai hoitetaanko virtuaalisesti vielä tässä vaiheessa? No tietysti aina mennään sen hetkisten rajoitusten mukaan, mutta kyllä me mielellään yrityksessä käydään, että ilman muuta vaan kutsua tulemaan, niin tullaan käymään sitten. Tästä otetaan koppia ja kiitetään tässä vaiheessa Tonia ja niin varmasti löytyy tähän myöskin meiltä niin kuin hyviä kohteita teille. Kiitoksia tästä esittelystä. Sitten meillä olisi neljäntenä laadulla kilpailukykyisempiä tuotteita ja palveluita PK- ja mikroyrityksissä. Ja Ojaniemen Terhi tulee meille vähän sitten laatuhankkeesta vähän kertomaan, niin tervetuloa Terhi. No niin, hyvää päivää. Hyvää Terhi. Päivää. Tervetuloa myöskin tänne esittelemään hanketta laadulla kilpailukykyisempiä tuotteita ja palveluita PK- ja mikroyrityksissä. Pitkä hieno hankkeen nimi. Mitä te käytännössä teette? Mikä on niin kuin se teidän hankkeen agenda? Joo, pitkä on nimi, mutta voidaan tuttavallisemmin puhua laatuhankkeesta. Ja tässä laatuhankkeessa tarkoituksena on tämän koko Etelä-Pohjanmaan alueen PK- ja mikroyritysten laatu- ja palvelumuotoilun osaamista kehittää ja kasvattaa sitä tietoisuutta. Se on se meidän päätavoite. Eli käytännössä miten sitä laatutietoisuutta tuodaan siinä? Onko siinä koulutuksia, laatukoulutuksia vai laatujärjestelmistä on kyse vai minkä näköistä? Joo, no toi laatuhan, kun se on niinkin laaja käsite kuin se onkin, niin tässä alkuvaiheessa me kartoitetaan, että mitä sen alueen yrityksillä, mitä ne tarpeet on,
ja sitten niihin tarpeisiin ryhdytään antamaan koulutusta ja annetaan erilaisia malleja ja työkaluja, mitä yritys voi sitten ottaa käyttöön. Okei, ja onko tämäkin nyt sitten tuotannollisille vai minkälaisille yrityksille näitä teidän palvelumuotoilua ja laatujuttuja sitten on tuotetaan? Joo, no tämä on siitä kiva hanke, että tässä ei ole toimialarajoituksia, että tähän pystyy hyppäämään ihan palvelualan aika yksin yrittäjäkin tulla tähän mukaan ja saamaan sitä oppia. Plus sitten ihan teollisuuden isotkin yritykset, niin tässä on hyvinkin laaja skaala yrityksiä, jotka voi tulla mukaan. No tämä on varmasti sellainen, mikä ainakin pienille yrityksille monta kertaa, niin ei ole ehkä se, ne asiat ei ole välttämättä kunnossa, että tuossa on varmasti ihan hyviä ja meillä on ainakin alueella niin paljon matkailuyrityksiä ja muita palveluyrityksiä, jotka varmasti voi tällaisesta hyötyä, nämä kun myöskin voi hakea mukaan. Kyllä. Sitten. Ja sitten tässä on se kiva, että laatuhan on sellainen, että sä pystyt hyvinkin pienillä eurolla lähteä kehittämään, ihan vaikka maksuttomasti lähteä kehittämään sitä omaa laatua, että ei tarvitse pelätä sitä, että pitäisi isoja investointeja tehdä tai ruveta isoja laatujärjestelmiä tekemään, että lähtee sieltä pienistä askelista, niin siitä on hyvä lähteä. Eli te tuutte sitten pitämään koulutuksia, ja mistä teidät löytää? No meidät löytää meidän verkkosivulta, mikä tällä hetkellä on vasta vähän alkutekijöissä, mutta sinne tulee tietoa näistä koulutuksista, ja sitten ihan ottamalla yhteyttä allekirjoittaneeseen, niin lähdetään katsomaan, että miten me voitaisiin auttaa parhaiten. Hyvä. Kiitoksia tästä. Terhihän löytää sitten tosiaan Alavudelta fasadista. On fasadissa vielä. Kyllä. Hyvä. Tieto. Siellä löytyy toimipaikka, eli ei ainakaan Alajärvestä kovin kaukana. Niin koitetaan pitää tämäkin sitten tapetilla, että saadaan. Minkä asti sun hanke muuten on? Se on helmikuun 2023. No sittenhän meillä on hyvin aikaa. Niin kyllä, ja varmaan käytännössä koulutuksia muita syksyllä ehkä. Joo, nyt alkaa toukokuussa ensimmäiset koulutukset, että siellä on tulossa ihan tästä laatuinfoa, että mitä se laatu oikeastaan on ja miten sä lähdet kehittämään. Ja sitten on viisassa, eli tätä liinin perusteita, sitä koulutusta on tulossa nyt jo toukokuussa. Okei, no tästähän me otamme sitten vähän oppia ja kiitetään tässä vaiheessa Terhiä ja koitetaan löytää sullekin hyviä asiakkaita sitten myöskin tähän hankkeeseen. Kiitos. Kiitos. Sitten viidentenä meillä on tällainen Innocape-hanke, ja tässä on Valkaman Mika sitten vetäjänä, ja mielenkiinnolla kuullaan, mitä Innocape-hanke tekee. Tervetuloa, Mika, seuraavaksi tänne penkkiin. No niin, hyvää päivää Mika Valkama ja Innocape-hankkeesta. Nimi on ainakin hieno, Innocape, ei kuitenkaan Inno Escape. Että, ei, mutta kerro, mitä te teette. Tuokin on itse asiassa lyhenne näin. Sillä on niin pitkä nimi, että sitä nyt harva jaksaa edes opetella ulkoa näin. Mutta siinä on Industry 4.0 ja kaikki muuta mielenkiintoista mukana. Mikä on Industry 4.0? No sehän on teollisuuden uutta pykälää eteenpäin näin, missä tuodaan nyt kaikki tätä digitalisaatiota ja muuta mukaan. Mutta tämä on yksi aspekti siitä. Mutta Innocape tosiaan, niin sehän on tosiaan tällainen Itämeren alueen toimiva kansainvälinen projekti. Meillä on Baltian maat mukana, okay. Ruotsista ja Norjasta on mukana, ja sitten meillä on vielä Oulun yliopisto Suomesta toisena mukana suomalaisena. Okei, okay. Te hallinnoitte täällä sitten? No, projektin vetäjä on Liettuassa, okay. Sunrise Valley. Mutta tässä on päätarkoituksena on tällainen niin kuin tässä digital innovation hubien, niin mikä tässä löytyy, niin toiminnan parantaminen ja kehittää, kun voidaan palvella yrityksiä paremmin ja muuta tällaista näin. Valtion maista on mukana niin ministeriöitä ja kaupunkien edustajia, ja sinne jaetaan vähän niin sitä, oppia täältä pohjoisemmasta siihen suuntaan sitten. Okei, eli onko teillä tarkoitus niin kuin kaikennäköistä digitaalista palvelua parantaa vai tuoda niitä tietoisuutta niistä? Tietoisuutta pääasiassa näin, että saadaan digitalisaatiota ja muuta tästä, että mä ilosanomaa vietyä eteenpäin näin, yrityksille näin. Aika mielenkiintoista, niin kuin jos Itämeren alueen maita on tässä mukana. Mitä,
mitä te olette tehnyt käytännössä? Mitä asioita sieltä on tullut? Ihan mielenkiintoista, vaan niin kuin eri maita on mukana, niin no voi olla vähän erilaisia käytäntöjä eri paikassa. Meillä oli oikein hienoja suunnitelmia käydä ja vierailla ja oppia ja katsoa, miten asioita tehdään eri maissa, mutta tällainen koronatauti, niin se sekoitti meidän suunnitelmia. Vähän vaikuttanut moneen hommaan. Kyllä joo, se muutti kuviot aika lailla näin, että meidän nämä paikalliset käynnit, niin me saatiin kyllä esiteltyä Seinäjoen alueen yrityksiä muille näin, mutta meillä on juuri päästy muualla käymään ollenkaan. Olette kuitenkin varmaan etäyhteyksien päässä ollut. Minkälainen käsitys sulle on tullut nyt muiden maiden toiminnasta, missä me ollaan Suomi siellä välissä, että ollaanko me kuinka paljon jäljessä vai onko meillä asioita ehkä jossakin kohtaa paremmin? Se riippuu aihepiiristä, että missä mennään. Että osassa mennään edellä, osassa ollaan jäljessä sitten näin. Mutta tämähän ei ole ihan täysin pelkkää tosiaan tästä teoreettista keskustelua ja muuta tällaista sanovia ja näin. Me ollaan järjestetty myöskin webinaareja ja muita. Hankehan on itse asiassa alun perin piti loppua jo tänä kesänä. Tämän sekannuksen takia näin, mitä korona aiheutti, niin me otettiin jatkoa ja me jatketaan vuoden loppuun asti. Mutta meillä on nyt tosiaan jo 2 vuoden aikana tässä tuotettu aika lailla videomateriaalia ja muuta, mitä löytyy tuolta Innocape EU-sivustolta. Innocape EU, joo. Hyvä. Oli tällä kertaa helpompi. Se on niin kuin helppo muistaa. Joo. Mutta sen lisäksi me ollaan tuon Uumajan yliopisto on ajanut sitä näin, missä on toteutettu tällainen digikypsyysmittari yrityksille. Se on pääasiassa kohdistettu valmistavan teollisuuden yrityksille ja sitä käyttämällä näin, niin yritykset voi vähän käydä muutaman 10 kysymyksiä vastaamassa näin ja saada vähän sellaista osviittaa näin, että missä kohtaa he itse ovat niin tällä hetkellä niin tässä, jos verran, niin digitalisaation polulla. Ottaako se huomioon toimialalla, eli digikypsyysmittari yritykset, ottaako se huomioon muita samalla toimialalla, mihin se vertaa? Se kerää koko ajan dataa. Mehän ei tehdä sitä ihan täysin pelkästään riemusta, vaan siinä on myöskin näin, että me kerätään eri maista tästä dataa, ja me justiin saataisiin, että mitä useampi yritys käy täyttämässä näin, niin me saataisiin tietysti vertailukelpoista dataa, että miten digitaaliset menee eri toimialoilla. Se kysytään pientä valinnaa, mutta se pääsääntöinen kohdissa kuitenkin on valmistava teollisuus. Eli mitä meidän alueen yritykset, nyt kannattaako niiden käydä vastaamassa, kokeilemassa teidän digikypsyysmittaria vai? Totta kai, ja sieltä saa sen kevyen selostuksen. Sen ideana on vähän sellainen, että se toimisi niin kuin keskustelun avaajana näin, jonka jälkeen voi ottaa yhteyttä sitten Xampiin tai muualle toimijaan näin, niin sitä, että kuinka päästään just niin, että mitä osa-alueita lähtee sitten se ensimmäisenä ehkä kehittämään näin. Justi, eli sieltä voi saada vinkkiä sitten, että mitä kannattaa yrityksessä, tai mitä digiasioita kannattaa yrityksessä kehittää. Aivan. Ja sitten tämä, mitä Xampi on itse asiassa ollut, mitä meikäläinen siinä on pääasiassa ollut suunnittelemassa mukana, niin on sitten tällainen kompetenssikartta. Kuulostaa eksoottiselta, mutta sitä voi ajatella päässä tällaisena keltaisena sivuna tai vähän niin kuin verkkokaupan tapaisena, missä voit käydä etsimässä apua sun digiongelmiin. Ideana on, että me kootaan sinne listaa tällaisista digitoteuttajista ja muista yrityksistä, mitkä voi auttaa sitten muita firmoja tuon erilaisen digitalisaatioratkaisujen toteuttamisessa. Okei, onko siellä myöskin niin kuin meidän tai niin kuin alueellisia, alueella toimivia yrityksiä? Joo, totta kai me halutaan sinne tuoda sitten koko kaikista maista, mitkä tässä on mukana, joo, ja ehkä laajentaa suuremmallakin alueelle. Mutta idea on tosiaan näin, että sieltä voidaan hakea sellaisia koko tällä Itämeren alueella olevia toimijoita, mutta tietenkin sitten sellaisia, mitkä tykkää toimia, missä itse yritys sitten sijaitsee näin. Aivan oikein. Hei, tämä kuulostaa mielenkiintoista. Nyt kaikki sitten kokeilemaan digikypsyysmittaria Innocape EU-sivulta. Joo. Menikö oikein? Kyllä. Joo. Kompetenssikartta ei ole vielä sitä käytössä, mutta siellä löytyy esittely kuitenkin jo paljon. Ja tulossa on? Tulossa on. Hyvä. Kiitoksia. Tämähän kuulostaa mielenkiintoiselta. Enpä ole ennen moiseen törmännyt. Eli kiitoksia Mikalle tässä kohtaa ja Innocape EU. Sieltä löytyy lisätietoa tästä. Hyvin mielenkiintoinen juttu. Sitten meillä on kuudentena ja viimeisenä tällainen Training 4.0 XR-hanke, josta Janne Kapela tulee meille kertomaan, ja päästetään Mika tästä viinapenkistä pois, otetaan Janne tilalle. Tervetuloa, Janne. Tuloa, Janne. Kiitos.
Ja training 4.0 XR. Mä ymmärsin tuon ensimmäisen training, mutta mikä on 4.0 XR? No se on justiin toi, mistä Mika puhui, se teollisuus, se on se teollisuus 4.0, mutta sitä vähän jalostetaan, eli siihen tulee se koulutusnäkökulma nyt sitten. Että se on, tämä on alkuperin, tuohon, meillä on tämmöinen training 4.0 robotiikkahanke, joka on edelleen vielä käynnissä, niin ollaan siinä keksitty tämä termi, jossa niin kuin tehdään tämmöistä jatkuvan oppimisen ympäristöä, jossa panostetaan paljon hyvälaatuisia videoihin ja semmoiseen niin kuin materiaali, mitä voi itse opiskella. Ja tämä on nyt vähän niin kuin jatkumoa sitten sille alustalle, että ideaa hyödynnetään, mutta aihepiiri on sitten eri. Ja jos puhutaan tästä XR:stä, niin sehän tulee niin kuin extended reality, eli laajennettu todellisuus, ja siitä extendistä otetaan se X, joo, ja saadaan se R sinne. Ja se on vähän niin kuin semmoinen sateenvarjotermi, joka kasaa sitten tallensa sen AR, eli lisätyn todellisuuden, voidaan käyttää vaikka puhelimella. Pokemon Go oli pitkään semmoinen, missä niin kuin ehkä kaikki alkoi, ja nykyään on vaikka IKEA-sovelluksia, että voit puhelimella katsoa, että millä se sohva näyttää siellä sun huoneessa, eikä sun tarvitse itse siirrellä sitä fyysisesti. Sitten sinne tulee se VR, eli pannaan lasit päähän, ja sä oot siellä jossain vaikka tuotantolinjaa katsomassa todellisessa koossa. Ja sitten tulee vielä tällainen MR, joka sitten sekoittaa tätä VR ja AR, eli sun niin kuin VR-asi pääs, mutta sä näet sitten kuitenkin todellisuutta sieltä. Sinne voidaan lisätä sitä elementtejä, että käytännössä niin kuin tämän terminaalille luodaan sitten niin koulutusmateriaali tässä hankkeessa. Okei, siinä tuli monennäköistä R ja se Pokemoni oli mulle hyvin tuttu. Joo, se menee kyllä, mutta ja lisätti todellisuus, eli just kännykällä katsotaan sitten jotakin, joka pompahtaa siihen sun kännykälle tietyllä sovelluksilla ja mikälainen hankeaika teillä on? Kauanko te tätä teette ja kauanko te olette touhunut? No me aloitettiin justi viime kuussa ja hanke kestää 2023 huhtikuulle, että tässä ollaan aika lailla alkutekijässä vasta. Okei. Ja minkä näköisiä juttuja, nyt mä ajattelen taas meidän aluetta ja sen yrityksiä, niin minkä näköisiä juttuja teillä olisi niin kuin tarkoitus nyt sitten tehdä tässä, jolloin me voitaisiin sitten näitä asioita niin kuin sinne yrityksiin myöskin tuoda ja esitellä? Joo, meillähän oli tuossa joulukuussa päätty semmoinen hanke kuin Mobiili VRR PK-teollisuudessa hanke, ja siinäkin oli se semmoinen roadshow, joka kierti tuolla Pimpelissä, ja siellä oli tekka täynnä VR-ase, ja sen hankkeen niin kuin tarkoituksena oli aktivoida yrityksiä, alueen yrityksistä, mitä VR on, ja pääsee testaamaan sitä, ja saa semmoisen mielikuvan, että ei se välttämättä ole mitään tämmöistä pelihommaa, vaan se on ihan tällaista hyvää niin kuin yrityksillekin, mihin voidaan hyödyntää monen eri asiaan sitä VR. Ja siinä tehtiin erilaisia tämmöisiä nopeita pilotteja. Yksi siisti juttu, mikä tehtiin, niin Jukat Oy:lle tehtiin tämmöinen ihan messusovellus, missä on Jukatin näitä kappaleen käsittelylaitteita. Se on messuhallissa ja siellä pystyy kävellä. Ja näitä demoja nyt sitten, kun tehtiin, niin tämä hanke olisi nyt tarkoitus sitten kouluttaa näitä yrityksiä, jotka tähän hankkeeseen tulee mukaan, niin miten tämmöisiä tehdään. Eli luodaan materiaalia, miten tehdään VR-sovellusta, miten tehdään AR-sovellusta, miten käännetään CADista, CAD-malli 3D-ympäristöön niin, että sitä voidaan hyödyntää virtuaalitodellisuudessa. Ja näistä tehdään semmoista jatkuvan oppimisen materiaalia sitten. Ja yritykset osallistuisivat sitten vähän niin kuin pilotoimaan tätä koulutusmateriaalia ja saisi samalla sitten koulutusta siihen asioihin. Ja tässä nyt ensimmäinen steppinä on luoda tämmöinen ikään kuin koulutusmatriisi. Eli kyselyn perusteella tiedustellaan vähän yrityksellä, mitä ne haluaisi tästä aihepiiristä saada koulutusta. Samalla tiedustellaan vähän niin kuin vaikka Jamkilta ja Metropolialta, tämmöisiä, joilla on jo valmiina XR-koulutuspaketteja niin kuin ihan koulutuksessa. Niin vähän, että mitä heidän mielestä olisi tärkeää opettaa. Ja niistä kasataan semmoinen koulutusmatriisi. Ja sitten meillä on tällä hetkellä niin kuin tarkoituksena 10 pilottiyritystä ottaa siihen mukaan. Meillä on 8 kasassa. Toki, 8 kasassa? Joo. Eli 2 vielä tarvitaan? Joo, ja kyllä niitä voi olla enemmänkin, koska eihän koskaan tiedä, miten se tilanne muuttuu, että pystyykö yritys osallistumaan. Mutta tällä, että se mahdollistaa kyllä siihen vielä tulla mukaan ja saakin tulla mukaan. Ja, siinä olisi sitten, saadaan se matriisi, niin siinä jokainen valittisi sitten semmoisen oman vähän niin kuin henkilökohtaisen opintopolun, että mä haluaisin oppia tota asiaa ja tota asiaa. Ja me sitten järjestetään niihin koulutuksiin sitten tämmöiset tämäntyyiset live-sessiot, missä sitten esitellään vaikka tätä VR-labrasta sitten, että miten jotakin sovellusta tehdään tai live-striimataan koneelta jonkun ohjelman koodausta ja tämmöistä. Mutta sillä, että se niin kuin materiaali olisi siellä saatavilla. Ja sitten siinä on semmoinen twisti vielä, että sitten kun ne yritykset, jotka on siinä koulutuksen mukana, niin ne saisi sitten semmoisen vähän niin kuin harjoitustyön siihen omaan yritykseensä liittyen semmoisen
pienen pilotin sitten, missä me voidaan jeesata. Toki hankkeen puitteissa pitää miettiä aina se, että pitää olla yleishyödynnettävissä ne tulokset, joten ei voida kehittää suoraan jotain, mutta voidaan ottaa sieltä joku idea, jota voi sitten muutkin hyödyntää, mutta silleen, että siinä on sitten se lopullinen tulema sitten. Mutta koulutetaan yrityksiä tuon XR-teeman ympärille sitten, olisi se niin kuin punainen lanka tässä hommassa. Okei, eli ihan nyt taas ajattelen, niin kuin, ei insinööristi, niin eli vaikka jos mä suunnittelen kädillä nyt vaikka hirsitalon, niin periaatteessa siitä kädistä voidaan sitten kääntää se jotenkin, siihen voidaan lisätä sitten tällaista niin kuin XR:ää tai muuta AR:ää tähän, vai miten se, mitä siitä käytännössä voitaisiin esimerkiksi tässä tapauksessa niin kuin tehdä? Miten sitä voitaisiin hyödyntää? No esimerkiksi sillä lailla, että se malli käännetään 3D-malli, jos se tehdään vaikka 3D-maailmassa se kädinä, 3D-kädillä, niin sehän saadaan sitten käännettyä esimerkiksi Unitylle, joka on tämmöinen pelimoottori. Joo. Ja sinne sitten tuodaan se malli, ja sitten tuodaan tämä VR-ominaisuus, että sä pystyt siellä liikkumaan, ja yksinkertaisen, mikä sovellus voi olla, että siellä on vain pelkkä fyysinen malli, jossa vain pystyt liikkumaan ja tutkimaan sitä todellisessa kuvassa. Ja se on sellainen niin kuin oma simppeli ja niitä on tosi helppo tehdä tällä hetkellä. Eli jos mä valmistaisin hirsitaloja, niin mun kannattaisi kääntää se 3D-kädi tällaiseen ja mä voin myydä sitä asiakkaalle, kun asiakas pääsee siellä jo valmiissa talossaan kulkemaan ennen kuin se sitä ostaa. Eli sun talo näyttää ja asunto näyttää tältä ja sä pystyt itse kävelemään siellä. Kyllä. Ja se on just... Käytetäänkö näitä nyt jo? Onko tällaisia? Kyllä, kyllä. Ja se oli silloin itse asiassa 2019, kun tämä MOVAR-hanketta, Mobile VR-hanketta lähdettiin, niin silloin ne oli jo Valtralla ja Koneella ja Cargotecilla ja tällä kaikilla oli näillä isoilla firmoillahan oli jo se VR otettu ja Primalla on tässä lähellä on käynyt tutkimassa. Niillä on kokonaisia tuotantolinjoja on mallinnettu VR, että sä pystyt mennä katsomaan sitä pitkää leikkaustaivutuslinjaa siinä niin kuin mitassa. Semmoinen vaikea saada messuille. Tuommoisiin se VR on helppo toteuttaa, että kun saadaan pieneen pakettiin, niin sä voit periaatteessa lähettää sen vaikka asiakkaalle sen tiedosto, jos niillä on omat VR-lasit, niin hei, kato tästä tämä. Ja sitten toinen, mikä on myös semmoinen hyvä juttu, tämmöinen kollaboratiivinen suunnittelu. Eli kollaboratiivissa tarkoitan tästä yhteistoimintaa. Eli sulla on se VR-malli, sulla on lasit itsellä, asiakkaalla on lasit, te menette sen samaan malliin, kumpikin on eri lokaatioissa, mutta te pääsette sen samaan malliin, te voitte piirtää sinne erilaisia merkintöjä, että hei, tästä pitää ottaa vaikka joku erillä värillä tämä. Ja toi väliseinä pitää ottaa pois ja siirtää tonne. Joo, tonne noin. Ja toi keittiökin on vähän väärässä. Joo, tuohon pitää laittaa erilainen kaapisto ja tällä lailla. Ja sitten te teette ne merkinnät ja homma vuonna ja tehdään taas suunnittelu eteenpäin. Ja voidaan ottaa esimerkiksi tämmöisiä sellaisia, ei niin suunnitteluhenkilöitä, siihen mitä normaalisti olisi suunnittelijoita, mutta voidaan ottaa semmoisia muita sidosryhmähenkilöitä mukaan, jotka pystyy tutkimaan sitä mallia ja kertomaan sen oman mielipiteensä, että hei, että eihän tätä voi esimerkiksi tehdä näin, että kun vaikka joku putkimies tai joku vastaava, että eihän tänne voi, kun täällä on joku parru edessä, ei tänne saa mitään putkea, että voidaan niin kuin niitä virheitä ja tämmöisiä niin kuin puutteita siinä valmistuksen aikaisessa vaiheessa tai niin kuin suunnittelun aikaisessa vaiheessa jo saada pienennettyä, että ei tule sitä ongelmaa, että kun on se siellä hallin lattialla valmiina se tuote, niin nyt huomata, että ei, tämä ei onnistu ja sitten taas takaisin suunnittelupöydän ääreen ja tilataan uudet osat. Kyllä, kyllä. Tämähän on mielenkiintoista. Tämähän varmasti tulee jatkossa varmasti lisääntymään ja tämä on varmasti sellainen, joka olisi hyvä saada myöskin tuolla meidän alueella eteenpäin. Ja mistä teidät löytää nyt sitten jatkossa, mihin otetaan yhteyttä, jos halutaan mukaan? No vaikka muhun tai sitten meillä on nettisivut jump.fi/training4xr. Ja sitten jos haluaa katsoa niitä demoja, mitä me aikaisemmin tehtiin, niin löytyy jump.fi/mobiili-vr-ar. Niin siellä on YouTubessa niitä meidän aikaisemman hankkeen demoja. Et siellä on ihan mielenkiintoisia juttuja, että jos kiinnostaa, niin kannattaa käydä katsomassa. Hei, kiitoksia Jannelle tästä. Tämä oli kovin mielenkiintoista. Ja meillä kello rientää ja koitetaan pitää aikatauluista kiinni. Kiitoksia tosiaan tässä vaiheessa kaikille hanke esittelijöille ja me hypätään tästä seuraavaksi. Sitten riennämme laboratorion käytännön esimerkkien esittelyyn. Eli käydään ihan vilkaisemassa, mitä voidaan täällä SEAMKin laboratorioissa, täällä tekniikan laboratorioissa ollaan tosiaan tällä hetkellä. Täältähän löytyy näitä laboratorioita kyllä muitakin, vaan pelkästään tekniikkaa, mutta nyt ollaan täällä ja katsotaan ihan käytännössä, että mitä
mitä me voidaan täällä tehdä ja nämä TKI-asiantuntijat on meillä sitten tässä esittelemässä, mutta että saatte vähän katsoa videoa tässä välillä, niin me hyökätään kameramiesten kanssa seuraavaan osoitteeseen, mutta kiitos tosiaan hankeväille tässä kohtaa tästä. Jatkamme laboratorioihin. Ollaan tosiaan tekniikan laboratoriossa ja mulla on täällä Hakalahden Hannu. Tervetuloa. Kiitoksia, että saatiin tulla. Näin päin ehkä. Ja mukava, kun oot täällä esittelemässä. Ja kerropa ihan lyhyesti, mitä teillä täällä on ja mitä täällä tapahtuu. Joo, tämä on siis teollisen internetin laboratorio. Ja täällä näytetään käytännössä, että mitäkin teknologioita ja ohjelmistoja valmistetaan teollisuuden alla, jos tarvitsee, että se pystyy valmistamaan näitä tuotteitaansa. Ja tätä päivämäärää varten me ollaan sitä hankittu tämmöinen Peston tuotantolinjasta, joka valmistaa tämmöisiä köyhän miehen kännyköitä. Joo, eli niissä on kuoret ja niissä on jotakin muuta lisättyä. Joo, tässä on niin kuori ja piirilevyllä on pari sulaketta. Aivan oikein. Ja näitä osia on sitten eri värisenä. Me saadaan noin parisataa erilaista variaatiota näistä. Joo. Ja tuotteen kokoaminen tapahtuu siten, että ensin hyllystäjissä ottaa tavarassa takakuoren. Joo. Asettaa sen kuljettimelle, joka liikkuu liikuhinnan päällä. Sitten se kuori siirtyy tänne pora-asemalle. Siinä poraa sitten neljä reikää tänne takakuoren nurkkiin. Joo. Sitten siirrytään tänne robottisoluun. Siellä sitten robotti kasaa tuotteen näistä osista. Sillä on käytössä sitten kolme erilaista työkalua ja tarvittimella on näitä piirilevyjä ja tuolla putkissa on sitten noita sulakkeita. Okei, eli tämä niin kuin pienoiskoossa demonstroi sitä, kuinka voidaan tällainen automaattinen tuotantolinja järjestää. Taitaa lähteä jo siitä ERPistä, eli siitä tuotannonohjausjärjestelmästä. Eli vai lähtääkö jo niin kaukaa, että asiakas tosiaan tilaa sen
tilaa sen haluamansa tuotteen, jolloin se tulee automaattisesti tänne, eikö niin? Me ollaan tosiaan kytkenyt tähän niin kuin oma ERP, ja siihen liittyy sitten verkkokauppa. Joo. Tämä verkkokauppa toisin toimintoa koulun sisäverkossa, mutta sieltä pystyy asiakas nyt konfiguroimaan täällä puhelimen. Ja... Joo, pysäytään tähän, eli voi olla nettisivuilla verkkokauppa, josta mä olen nyt ostaja, joka haluaa 10 000 kännykkää. Joo. Niin mä voin sieltä valita, minkä näköisen tuotteen mä haluan, minkä näköisillä mausteilla, ja mä haluan nimenomaan sinisiä, mä en halua punaisia. Niin mä pystyn sen ostoksen sieltä tekemään, ja se kertoo sen tänne, että toi kaveri tilasi nyt tämän verran, ja mä rupean tekemään. Joo. Olenko nyt ymmärtänyt oikein? Kyllä. Hyvä. Ja sen jälkeen tämä rupeaa sitten automaattisesti niitä tekemään. Joo. Hyvä. Ja mitä se sitten tekee, kun se tässä nyt rupeaa niitä valmistamaan, niin kaikki menee hyvin, mutta ne menee sitten jonnekin, jossa ne sitten pakattaisiin ja sitten ne lähettäisiin asiakkaalle. Ymmärsinkö näin? Joo, tässä on sitten koenäköasema vielä, että tässä voidaan tarkistaa, että se tuote on kasattu oikein. Voidaan katsoa, että onko oikea määrä posia ja oikea väri tuote. Valmis tuote menee sitten takaisin tänne korkeavarastoon ja sieltä se voidaan sitten poistaa. Ja toimittaa asiakkaalle sitten lopuviimeksi. Okei. Tämä toimii siis nyt tässä vaiheessa niin kuin kännykän kuorille, mutta mihinkä kaikkeen tällaisia käytetään tänä päivänä? Onko muuta kuin tällaista elektroniikkateollisuutta, joka käyttää tällaisia näin niin kuin automaattisia järjestelmiä, niin minkä näköisissä tuotannollisissa yrityksissä tällaisia käytetään tänä päivänä? No oikeastaan niin kuin sarjatuotantoa. Että mitä tahansa, mitä tehdään sarjatuotantona, niin pystyy tällaiseen niin kuin tekemään. Ja toimiiko se muulle kuin elektroniikalle, eli niin kuin, mikä tahansa, mitä pystytään niin kuin, tällaisilla koneilla niin kuin automatisoimaan, niin se pystytään niin kuin periaatteessa rakentamaan. Kyllä näin. Okei. Ja tässä siis yhdistellään koneen näköjä, servo-ohjausta, robotiikkaa, pneumatiikkaa ja täällä sitten moduuli- ja alaisissa ohjelmointia lukikoita, että ideana näyttää, miten kaikki nämä eri osa-alueet pelittää yhdessä. Okei, eli tämä on yhden valmistajan laitos, vai onko tämä koottu usean valmistajan niin kuin erinäköisistä osista? Tämä on saksalaisen Feston tekemä oppilaitoskäyttöön tarkoitettu tuotantolaitos. Joo. Mutta että periaatteessa niin kuin sama asia, mutta minikoossa on täällä, eli pystytte tuotannolliseen yritykseen rakentamaan ihan sitten isompikin tuotantokoneessa. Joo. Samalla periaatteella. Okei. Ja teillä oli tähän nyt tosiaan liitetty sitten myöskin robotti, joka hoitelee, näitähän meidän alueella muun muassa on. Ja tosiaan tuossa konenäystä jo tuossa puhuttiinkin, eli robotiikkaa jonkun verran on käytössä meidän alueella, sen mä tiedän, kun on näissä yrityksissä tosiaan vierailun, mutta se ei ole vielä mitenkään kovin yleistä. Se on joko hitsausta tai sitten jotakin kokoonpanoa ehkä missä mutta mitä kaikkea tuollaiselle robotille, mitä sille pystytään opettamaan, mihin sitä voidaan hyödyntää? Onko muita kuin tällainen, se siirtää asioita paikasta toiseen tai hitsaa? Voiko olla jotakin muuta, mihin sitä käytetään? Kyllä, siitä voidaan käyttää elintarviketeollisuudessa, niin kuin siirtää kappaleita ja paikasta toiseen. Ja oikeastaan mielikuvitus on rajana. Että... Joo. Että monen näköistä hyödynnettävää sitten tämän tämmöisen tiimolta. Teitä käytetään tätä siis opiskelijoiden myöskin niin kouluttamiseen sitten. No se on se pääasiallinen tarkoitus. Joo. Ja tälle ei käytännössä siis tehdä mitään niin kuin ohjelmia tai opetetaanko teillä ohjelmoimaan näitä. Jollakin tietyllä ohjelmointikielellä tehdään ilmeisesti näihin sitten niitä. Ja kyllä meillä sitten ohjelmointilogiikat opetetaan nyt kurssilla. Että. Ja sitten opiskelijat voi tehdä omia niin datankierun harjoituksia tästä linjasta. Datankierun ja data-analyysi. Että. Joo. Datahan se on nykyään se tärkeä asia kanssa. Ja. Mistä kannattaa lähteä liikkeelle, jos mä nyt olen tuotannollinen yritys ja mulla ei juurikaan vielä automatiikkaa ole siellä, niin mistä mun kannattaa lähteä liikkeelle? Mikä on sellaisia ensimmäisiä asioita, joita voi niin kuin ruveta automatisoimaan siellä yrityksessä? Tällainen iso mullistus ei varmasti onnistu ihan heti, jos ei tehdä todella isolla rahalla isoja juttuja, mutta mitkä on sellaisia niin kuin käytännön asioita, mitä voisi niin kuin tuotannollinenkin yritys niin, vähän niin kuin helpommalla ja ehkä ei niin isoja investointeja ruvetaan automatisoimaan? Vaikka niin yhteistyörobotilla saa jonkun tietyn työvaiheen korvattua.
joka on aikaisemmin tehty käsin. Ehkä sen ensimmäinen, mitä mä itse lähtisin tekemään. Joo. Kuinkas tuollainen, mua kiinnostaa tuo koneen näkö, niin kuin tossakin, kun se tarkistaa tuossa, että tuo kännykkä, tilattu kännykkä on oikeanlainen, niin tuossa jo sivuttiinkin vähän noissa hankeasioissa tota koneen näköasiaa, mutta että mitä kaikkea tuohon voidaan, niin kuin, missä kaikesta voidaan hyödyntää, että materiaalivirtoja, kuinka se tunnistaa, minkälaisia materiaaleja sitä, se tunnistaa esimerkiksi, että toi ei ole validi, voidaanko se opettaa mihin tahansa? No, tähän voi niin kuin tunnistaa kappalemääriä tai värejä. Ja sitten on myös semmoisia, jotka tunnistaa niin kuin ääriviivoja. Okei. Eli kuitenkin voidaan niin kuin monennäköiseen juttuun no mä tässä vähän näköjään hyppeleenkin, mä oon mennyt vähän näitä kaikkia asioita tässä samalla, että pysytään tässä, täällä oli tosiaan tämä konenäystä olikin Tonilla, mutta mä menin jo kyselemään vähän siitä, mutta meillä on tuotannon linjan digitaalinen kaksonen, lukee mulla paperissa seuraavaksi. Mikä on digitaalinen kaksonen, onko tämä vai tuo? Se on käytössä niin kuin simulaatiomalli tästä linjasta. Sitä voidaan käyttää sitten niin kuin tietokoneella. Eli siitä onko meillä siitä tuota niin eli tämä sama tuotantolinja on digitaalisessa muodossa jossain. Joo. Kuinka sitä hyödynnetään ja mitä hyötyä siitä on, että mä näen tämän tuotantolinjan sitten niin kuin vaikka ruudulla. Siinä voidaan vaikka niin kuin vuosituotanto simuloida hyvin nopeasti ja muutamassa minuutissa ja sitten voidaan katsoa, että miten vaikka joku asetusajan muuttaminen vaikuttaa tuotantoon ja mitenkä niin kuin laitteiden eri sijoittelu vaikuttaa, että tuotantoon ja näin poispäin. Eli tavallaan ei tarvitse rakenteita muuttaa eikä ruveta siirtämään trukilla näitä, vaan voidaan siellä virtuaalisesti muuttaa jotakin asetusta niin ja katsoa, kuinka se vaikuttaa tähän kokonaisuuteen tässä tuotannossa. Okei, nyt mäkin maallikkonakin ymmärrän, eli päästään aika paljon pienemmillä operaatioilla sitten ja nähdään ehkä, että voidaanko saada volyymiä lisää sitten jostakin. Joo. Tähän. Aivan oikein. Kyllä. Okay. Meillä on sitten webbikamera. Joo. Eli tullaanpas tänne päin. Niin, katsotaan, mitä on saatu webbikameralla aikaan. Joo, eli Primorgin Aleksi, TKI-asiantuntija tosiaan tuossa näkyväksi hankkeessa, mutta Juha-Matti teille kertokin tuossa vähän aikaisemmin, ja me ollaan tosiaan tutkittu sitä, että kuinka sitä dataa voidaan kerätä erilaisista laitteista, ja yksi ongelma, mikä on huomattu eri firmoissa, että ei ole jotain tiettyä, että niillä on vaikka joku teollisuuskone, niin ei ole siellä jotain tiettyä moduulia siinä koneessa, että me saataisiin suoraan siitä koneesta sitä dataa kerättyä. Esimerkiksi jotain tuotantoaikoja tai kauanko joku kone on, kuinka tehokkaasti se on tehnyt sitä työtä, niin me ollaan mietitty, että haluttaisiin tutkia tällaisia ulkoisia antureita, kuinka voidaan kerätä dataa ulkoisilla järjestelmillä. Ja yksi sitten, minkä päädyttiin, niin on tällainen tosiaan web-kamera ja Raspberry Pi minitietokone. Mä näytän niitä pian, että jos kamera kuvaa tuonne web-kameroihin, tai eli tuossa on tuollaisia, sanotaan 20 euron web-kameroita asennettuna meillä tänne tuotantolinjastolle. Ja tässä on tosiaan, no mä voin itse asiassa heti perään, että tässä mihinkä ne on kiinnitetty, eli puhutaan tällaista Raspberry Pi-tietokoneesta, eli tämä on tällainen luottokortin kokoinen minitietokone, maksaa semmoinen 55 euroa verkkokaupasta ja tilaa. Ja tänne saa tosiaan USB-laitteita kiinni, saa sitten tuota verkkoon kiinni, tästä löytyy myös wifi-yhteys, jos ei halua langan päässä olla. Tämä ei toki ole niin tehokas kuin joku 1000 euron pöytäkone, mutta täällä on hyvä tehdä IoT-ratkaisuja. Eli täällä pyörii Linux-pohjainen tällainen Raspbian-niminen käyttöjärjestelmä. Tänne saa omaa ohjelmakoodia sitä pyörimään, jos haluaa. Ja me ollaan tosiaan hyödynnetty tätä Raspberry Pi-laitetta ja noita web-kameroita. Eli me ollaan asennettu sen niminen kuin Motion ohjelma tänne, mikä automaattisesti osaa katsoa USB-webkamerakuvasta niitä pikselivaihteluita. Ja se osaa huomata, että koska siinä kuvassa on liikettä. Eli me saadaan
niin kuin pystytään huomaamaan, että okei, nyt täällä USB ja webkamerassa liikkuu jotain. Ja sitten me ollaan tehty vähän omaa ohjelmakoodia siihen kylkeen, että ollaan laitettu tämmöinen laskuri, että niin kauan kun se näkee liikettä, niin meillä kello käy siellä ohjelmakoodissa, joten me saadaan liikeaikoja USB-webkamera-kuvasta. Nyt kun me ollaan asennettu tänne kaksi USB-webkameraa, toinen kuvaa tota APP-robottikättä ja sitten toinen USB-webkamera kuvaa tätä linjastoa, niin me saadaan nyt prosentuaalinen aika suhde siitä, että kuinka paljon tämä tuotantolinjasto on käynnissä verrattuna tuohon APP-robottikärjen työmäärään. Eli ymmärsinkö oikein, eli te parinkympin webbikameroilla ja 50 tietokoneella, niin sä saat aikaa ja tietysti ohjelmaa siihen kylkeen ja muuta, mutta että saatte niin kuin aikaan sen, että tiedetään, onko, käykö tuo tyhjää tuo robotti vai voisiko se tehdä enemmän tuota juttua. Ymmärsinkö oikein? Justiin näin, eli varsinkin tällaiseen tuotannon tehokkuuteen, kun aletaan miettimään, niin tällaisella on se mielikuvitusrajana, että mihin sä käytät, mutta se ei tarvitse olla kalliskaan investointi, niin sä pystyt alkaa seuraamaan sitä dataa, mitä sun laitteet tuottaa. Eli tällainen melko yksinkertainen järjestelmä ollaan tehty täällä. Ja sitten mä pikkusen vielä puhuisin nyt, kun täällä on kyljessä täällä tuotantolaitteiden kyljessä tällaisia paperin palasia, missä on erinäköisiä kuvioita. Eli nämä on AR-teknologiaa, eli AR on Augmented Reality, eli suomeksi lisätty todellisuus. Lisätty todellisuus tarkoittaa sitä, että meidän todellisuuteen lisätään jotain virtuaalista. Se yleensä tarkoittaa sitä, että sulla on esimerkiksi puhelin, jonka kautta sä käytät tätä AR-sovellusta, eli puhelimen kameran kautta sä näet meidän oikean todellisuuden, ja sitten siihen kamerakuvaan lisätään sitä virtuaalisuutta. Ja me ollaan nyt otettu, eli voin tuossa avata, että kamerakin näkee, eli meillä on sovellus, mikä toimii verkkosivulla, ja se pyytää avaamaan puhelimen kameran, ja silloin kun mä vein tämän puhelimen kameran tänne tietyn kuvion päälle, niin se osasi nyt noukkia mulle tämän APP-robottikäden työajat, viimeiset työajat. Eli sä näet suoraan kännykältä nyt, että kuinka paljon sä on tehnyt töitä. Just näin. Ja saa määritettyä, kuinka pitkältä ajalta sä haluat sitä katsoa. Kyllä, just näin. Ja tää on tosi nopea ja yksinkertainen ja looginen käyttää, että kun tää on täällä robottisolun kyljessä tämä AR-markkeriksi kutsutaan näitä kuvioita, niin mä saan nyt tämän koneen tiedot. Ja tosi nopeata ja helppoa käyttää. Eikä mun ei tarvitse mennä jonkin nettisivulle selailemaan etsimään, että mä löydän sen oikean datan, vaan mulla on se on niin kuin tässä koneen kyljessä, niin mä saan tämän koneen tiedon. Eli sellaiseen tämä on tosi hyvää, tämä AR-tekniikka, jos haluaa hyödyntää tällaista nopeata ja vaivatonta helppoa, jos haluaa hyödyntää. Tosiaan sitten meillä on vielä toisenlainen AR-sovellus, eli tuossa nyt oli tällaista perusvisualisointinäkymää, minkä voisi sieltä nettisivultakin periaatteessa katsoa. Joo. Niin yksi sitten, mihinkä AR on hyvä hyödyntää, on tämä 3D ja sen hyödyntäminen, että siitä aika kamerakuvaa ja sitten näitä haastatteluja myös. Okei, joo. Tässä on nyt kuvainnollisesti tuo sama porasolu, mitä tuossa on. Joo, kyllä. Elikkä näin. Ja tätä onkin vähän vaikeampi sitten alkaa pelkästään nettisivun kautta tekemään, että tämä pysyy tässä tämän kuvion päällä sitten toi virtuaalinen 3D-malli tuosta poroyksiköstä. Sitten kun mietitään, että mihinkä tällaistakin olisi helppo alkaa käyttämään, niin se olisi just niin, että jos olisi vaikka joku umpinainen seinä, jonka sisällä nyt sitten ne koneen rattaat käy, ja olisi vaikka sanotaan opiskelija, joka haluaisi tehdä, että kuinka tämä, tai nähdä nopeasti, että kuinka tämä toimii sieltä sisältä tämä laite, niin voisi olla semmoinen AR-sovellus, että skannataan se AR-markkeri siitä kyljestä, niin se luo 3D-näkymän sinne laitteen sisään, joka on siis tuttavaa. Se poistaa sen seinän tavallaan niin. Siinä välistä. Esimerkiksi tällainen voisi olla hyvä ja helppo kohde siinä. Myös voidaan miettiä, että meillä olisi joku uusi firma, mitä ollaan laittamassa pystyyn, ja meillä on tyhjä teollisuushalli. Ja sitten me voitaisiin siihen tyhjälle lattialle alkaa tällaisen AR-tekniikan avulla vaikka sommittelemaan niitä työkoneita, että minkä sopisi parhaiten tämä kone vaikka sitten. Sellaisenkin voisi olla hyvä käyttää tällaista AR
tekniikkaa. Siinäkin on tosi paljon mahdollisuuksia, minkä sitä voisi tuota hyödyntää, mutta tässä on muutama esimerkki. Onko ne jotakin applikaatioita vai minkälaiset ohjelmat sulla pitää, mistä sä saa sellaisia ohjelmia puhelimeen? Joo, eli nämä, mitä mä nyt teille näytin, niin nämä toimii verkkosivin kautta. Sulla ei tarvitse olla mitään ohjelmia puhelimeen asennettuna, eli se toimii suoraan, kun sä menet tietyllä verkkosivulla, niin se vaan pyytää lupa, että hei, sä tarvitse käyttää sun kameraa, sä painat OK. Sitten kameranäkymä avautuu ja toimii suoraan. Mutta sitten voidaan myös tehdä ihan peruspuhelinsovelluksia. Eli ei tarvitse mihinkään verkkosivulle navigoida ennemmin, vaan sä avaat sen puhelinsovelluksen ja sitten se avaa sen sun kameraa ja sen kautta sitten toimii AR-sovellus. Ja siinä on kahta vaihtoehtoa, kun näitä voidaan toteuttaa. Miten se tuodaan sinne kännykkään tämä 3D:nä? Kertooko joku jotenkin sille sovellukselle, että minkä näköinen se on vai? Se on tavallaan sillä lailla, että kun se on ohjelmointivaiheessa on tuotu tämän porayksikon 3D-malli sinne ohjelmakoodiin ja sinne on määritelty, että siellä on sille ohjelmakoodille kerrottu, että tämän näköinen kuvio, kun kamera löytää tämän näköisen kuvion, niin silloin näytetään tämä porayksikon 3D-malli, eli se on siellä käsin sitten ohjelmakoodissa määritelty. Ja ketkä tekee tällaisia ohjelmakoodia? Mistä, jos yritys nyt vaikka haluaisi tällaisia, niin mistä kautta se löytää nyt apuja? Että kuka pystyy tekemään tällaisia juttuja ja tekemään sellaisia ohjelmia? Luultavasti ohjelmista alan yritykset Seinäjoella, mutta myös koululla. Varsinkin nyt ensi syksyn, kun tietotekniikka tulee takaisin Seampiin, niin varmasti alkaa opiskelijaprojektejakin tulee aina vaan enemmän ja enemmän. Ja meillä aletaan tätä XR-opettaa myös, niin sieltä varmasti myös opiskelijaprojektien kautta voidaan alkaa hyödyntää firmoillekin tällä. Eli tietotekniikan opetus palaa siis Seampiin syksyllä, näinkö on? Kyllä. Aha. Varmasti, en tiedä, puhutaanko vielä tässä webinaarissa lisää siitä, mutta joo. Se on kyllä iso juttu, koska varmasti tarvetta niin kuin jatkossa on. Mitäs meillä on vielä tässä? Meillä on oikeastaan taitaa olla mobiili VR AR hankkeen videoko tulossa seuraavaksi. Siirrytään sitten tuonne virtuaali maailmaan sitten seuraavaksi. Katsotaan mitä nähdään, kun laitetaan lasit päälle. Katsotaan pikku video tähän väliin. Ja täällä ollaan sitten VR-touhujen kanssa ja meillä on Helmanin Tapio virtuaalimaailmasta niin sanotusti ja kerrotaan meille vähän, että mitä ja mihin voidaan hyödyntää nyt sitten VR ja lisätty meni jo, mutta otetaan virtuaalisesti sitten tästä ja ole hyvä Tapio, kerro vähän mitä te täällä teette ja minkä näköisiä juttuja teillä täällä Lappras on.
Joo, tervetuloa virtuaalimessuille mun puolesta. Meillä on Seinäjoen ammattikorkeakoulussa semmoinen parinkymmenen vuoden kokemus jo virtuaalitodellisuudesta, eli meillä 2005 vuonna avattiin tämmöinen Suomen ensimmäinen viisisivuinen keivi, joka nyt purettiin 2018 ja vuodesta 2016 lähtien ollaan sitten keskitytty näihin päähän puettaviin laitteisiin, joita meillä tällä hetkellä täällä on Oculus Rift, joka on Hannulla tuossa päässä, ja sitten Kapelan Jannella on tässä Varjo VR1, eli suomalaisen Varjo nimisen valmistellaan, ja sitten Aleksilla on tuossa HTC Vive Pro-lasi. Ja sitten mulla on tässä Microsoftin HoloLens-lasi, ja sitten meillä on tämmöisiä langattomia Oculus Quest 2 laseja ja sitten yhdet tämmöiset Oculus Rift S. Eli siinä on suurin piirtein meidän laitekokoonpano. Sitten meillä on tämmöisiä valmisvalmistajia, joita voidaan käyttää mekaniikkasuunnitteluun, autosuunnitteluun, visualisointiin, tehdassuunnitteluun, tuotantolinjojen simulointiin, etc. etc. Mutta sen lisäksi voidaan tosiaan tehdä, tässä on varmasti jo mainittu tämä, että meillä voidaan tehdä Unitylla myöskin räätälöityjä sovelluksia yrityksille. Ja siitä Alex tuossa näyttää yhden esimerkin. Ja kollaboratiivinen VR tuli tuossa, Janne mainitsi siitä, ja se on erittäin tärkeä. Eli se oli siitä, että me ollaan molemmat siellä samassa tilassa ja joo, tehdään 9 jollakin juttuja. Kyllä, eli internetin varrella ollaan, meillä voi olla joku 3D-suunnittelun kohde, oli se sitten auto tai moottori tai teollisuuslinja tai robottisolu tai rakennus, niin kaikki suunnittelijat, jotka on siinä suunnitteluprojektissa mukana, he pääsee kotoaan tai toimistoltaan käsiksi siihen malliin, he voi keskustella siitä mallista toistensa kanssa, he näkee toistensa avatar-hahmot ja pääsevät siis kollaboroimaan, eli toimimaan yhteistyössä ilman maantieteellisiä rajoja. Oli sitten firma sellainen, että niillä on toimintaa Aasiassa, Amerikassa ja Euroopassa, niin se sille ei voi mitään, että ollaan kaikki eri aikapyöhykkeellä, mutta periaatteessa tosiaan päästään samaan tilaan samaan aikaan. Se voi olla jossakin tapauksessa ainoa mahdollisuus saada kaikki suunnittelijat samaan tilaan samanaikaisesti. Okei. Minkä näköisiä juttuja teillä on? Tässä vähän malleja nyt sitten, että mitä on tehty ja minkä näköisiä näillä pystytään tekemään. Niin Joo, oikeastaan mä voisin nopeasti demonstroida tässä ensin tätä mixed realityä. Elikkä sitä sekoitettua todellisuutta sen takia, että mä joudun pitämään näitä koko ajan aktiivisena. Nämä sammuu itsestään hyvin nopeasti sen jälkeen, kun näitä ei käytetä. Eli HoloLens-lasit, nämä tukee tosiaan tätä sekoitettua todellisuutta, joka tarkoittaa sitä, että laitteen täytyy pystyä skannaamaan tämä meidän ympäristö. Eli sen täytyy tuntea, missä on tämän ympäristön, 3D-ympäristön pinnan. Seinät, lattiat, katto, tuolit, pöydät, etc. Niin tänne voidaan sitten sijoitella menuja, jotka on jossakin seinällä, voidaan sijoittaa hologrammeja, eli tämmöisiä kolmiulotteisia animoitujakin hahmoja, jotka voidaan laittaa lattialle, pöydälle, tuolille ja niin poispäin. Eli sekoitettu todellisuus tarkoittaa sitä, että tämä laite reagoi ja on yhteistoiminnassa tämän meidän fyysisen todellisuuden kanssa. Ja tästä näkyy niin todistusaineistona, että siinä teikäläinen voi hetki sitten. Eli tämä piirtää koko ajan tämmöistä 3D-mallia. Vähän rosanen kaveri. Kyllä, näin on. Se riittää. Ja tässä nyt sitten Hakalaiden Hannu on Altspace VR:ssä. Nyt puhutaan sitten sosiaalisesta VR:stä, joka on kollaboratiivisen VR:n tämmöinen viihdeversio. Eli sama asia. Käyttäjät on internetin varrella samassa virtuaalisessa maailmassa, mutta täällä ne pitää hauskaa. Mutta toisaalta tässäkään ei välttämättä tarvitse vaan pitää hauskaa, vaan voi myös oppia. Eli tuossa on kysymyksessä tämmöinen Seinäjoen ammattikorkeakoulun Framin F-rakennuksen
digitaalinen kaksonen, jossa Hannu katsot vähän justiin jo tuonne suuntaan. Siellä näkyykin Helena, meidän VR, yksi VR-spesialisteista, ja kylmään Helena on siinä sattumalta paikalla. En tiedä kuinka sattumalta, mutta joka tapauksessa meillä on tämmöinen tila, jota voidaan käyttää mihin tahansa. Eli me voidaan tästä nyt sitten käyttää tätä mallinetta ja tehdä tästä erilaisia opetustiloja tai esittelytiloja. Tässä tapauksessa meillä on tuo Seinäjoen ammattikorkeakoulun koulutusesittely 2021. Eli siellä on kaikki nämä meidän yksiköt ja sitten on tämmöisiä telepakkeja, joista pääsee tutustumaan sitten virtuaalisesti. Sä voisit ajaa vaikka sinne SEAM-tekniikan teleporttiin, eli ihan sillä vasemmalla tatilla me ajat sen päälle, niin sä siirryt sinne meidän tekniikan esittelytilaan. Vielä pitää vähän, sä voit vaikka ottaa askeleen eteenpäin. Hannu ei ole kovin paljon käyttänyt näitä VR-laitteita, se on meillä tässä mannekiinina, että hän voi pyörittää tuossa kesken kaiken, mutta ei se haittaa. Sen pitäisi, kun sä oot siinä päällä, niin siirtyä sinne, teleportata siihen tekniikan esittelytilaan, mutta nyt on jotakin mielenkiintoista. En tiedä, miksi se ei sinne nyt suostu menemään, kun se ihan oikeassa paikassa on. Mutta kuitenkin ajatuksena se, että pystytään tiloihin tuohon, pystytään sitten lisäämään virtuaalisesti melkein mitä tahansa. Kyllä joo, ja idea on se, että tämä on auki vierailijoille, kaikille, jotka ympäri maailman Outspace VR:ää käyttää, niin tämä on auki 2027. Joka tahansa voisi tulla seantille vierailulle ja katsoa, mitä tahansa. Kyllä, joo. Ja sitten Janne, tuossa odottaa jo kovaa. No niin. Vario VR 1 lasit päässä, eli meillä on Suomessa sikäli hieno tilanne, että meillä on sekä rauta- että softa-osaamista Suomessa, eli Vario tekee maailman parhaita tai maailman tarkimpia VR-laseja tämmöiseen simulointikäyttöön. Ne on bisneskäyttöön suunnattu, eli niiden hinta on hyvin korkea, että ihan tämmöisillä kuluttajilla ei ole siihen varaa, mutta hinnat on tulossa alaspäin, että lieneekö puolittunut nyt. Kotimaista tuotantoa toki Kiinassa tehdään, mutta Suomessa on suunnittelu ja R&D. Ja näissä on se erikoisuus, että näissä on kaksi paneelia, näyttöpaneelia per silmä. Eli siinä ihmissilmän tarkimmassa kohdassa, jossa on eniten näkösoluja, sitä kutsutaan foveaksi. Siinä on yksi paneeli, joka näyttää erittäin tarkan kuvan. Eli sellaisen kuvan, josta simulaattorissa voidaan esimerkiksi, kun ollaan tuossa lentokonesimulaattorissa, voidaan lukea se teksti, mikä ei onnistu millään näillä muilla laseilla, niin, jotka on tämmöisiä kuluttajalaseja. Eli saadaan hyvin tarkka kuva siitä. Joo, eli tämä on ihan sitä kuvaa, mitä Janne tuossa näkee, ja tosiaankin niin tarkkuus on erittäin hyvä puhuta tämmöisestä biologisesta tarkkuudesta, eli oliko se nyt yksi 6000 pikseliä per aste, eli puhutaan näkökentässä asteesta, niin 6000 pikseliä mahtuu yhteen asteeseen. Sitten on tosiaan sen tarkemman paneelin ympärillä tämä ääreisalueen paneeli, joka sitten tuottaa tuon ympäröivän alueen, joka on sitten vähän epätarkemmin. Joo. Ja sitten softapuolelta Suomessa on tämmöinen kuin Blue, joka valmistaa taas sitten tämmöistä sosiaalisen VR:n kautta kollaboratiivisen VR-ohjelmistoa, jolla päästään neuvottelemaan samassa virtuaalitilassa muiden kanssa. Ja lopuksi annetaan sitten vielä Aleksille puheenvuoro, eli Aleksi on tässä mobiili VR-AR-hankkeessa koodannut tässä tämmöisen Jukatille tämmöisen virtuaalisen messusovelluksen, ja siitä Aleksi kertoo vähän enemmän. Joo, tätä sivuttiinkin jo pikkusen. Muun muassa Kapela Janne tuossa projektiesittelyssä puhui jo pikkusen tästä sovelluksesta. Onko asemointi hyvä meikäläiselle? On. Eli tosiaan ollaan sellaisella Unity pelimoottoriohjelmalla
tehty tämmöinen VR-sovellus. Ja tosiaan kohdeyrityksenä meillä oli tämä Jukatti, joka valmistaa tämän näköisiä, mitä tuossa TV-ruudulla näkyy, niin tällaisia kappaleen pyörityslaitteita. Ja idea oli se, että ennen tätä korona-aikaa, kun vielä päästiin tuolla messuilla käymään, niin sielläkin Jukatti tietenkin myös halusi messuilla käydä vähän esittelemässä niiden kalustoa. Ja tällainen laite oikeasti painaa useita tuhansia kiloja, niin se on aikamoinen roudaaminen viedä sitten semmoinen messuhalliin tuollainen kone, niin mietittiin, että no meillä on tällaista VR-tekniikkaa, että mitä tehtäisiin virtuaalisovellus, jossa pääsisi sitten ihmiset ihmettelemään näitä laitteita ja myös vähän pääsisi käpistelemään. Eli me ollaan tehty tämä sovellus, niin täällä on tosiaan ihan reaali koossa nämä Jukatin laitteet. Pääsen täällä kääntymään ympäri, katsomaan näitä laitteita joka kulmasta ja joka puolelta, vähän niin kuin oikeastikin varmaan ihmiset katsoisivat siellä messuilla olisi. Mutta me ollaan myös tehty tänne vähän tällaista koneen ohjausta, eli täällä on tämmöinen komentopaneeli näissä laitteiden kylissä, ja mä pystyn tuolta vasemmalta kädeltä, eli tuolla on tällainen kuolleen miehen kytkin, mitä tämä aina pitää pohjassa oikeastikin, jos näitä laitteita käyttää. Ja sitten tässä etupaneelissa on tuollainen musta analogi, joka oikealla kädellä tartun sieltä, niin sen jälkeen mä voin alkaa näitä laitteita täällä pyörittelemään ja liikuttelemaan omalla mukaan. Ja tällaiseen tarkoitukseen VR on aika optimi, eli tällaiseen esittelytarkoitukseen, jos 3D-mallit löytyy niistä koneista, niin voidaan tosi helposti asiakkaille päästä esittelemään virtuaalimaailmassa sitten näitä koneita. Ja tosiaan tällaista toiminnallisuutta, mitä äsken näytin, eli käänsin tämän käden tässä tällaiseen asentoon, niin tällaista pystytään myös tuolla unityttelimoottoriohjelmalla sitten tekemään. Se vaatii pikkusen ohjelmointitaitoa, jos tällaista toiminnallisuutta halutaan siihen sovellukseen, mutta jos mietitään, että haluttaisiin tehdä vain VR-sovellus, missä päästäisiin katsomaan 3D-malleja joka puolelta ja pääsisi vähän liikkumaan jossain tilassa, eli melkein tällainen vähän niin kuin messuhalli tässä ympärillä hienoissa alppimaisemissa, niin tällainen ei vaatisi oikeastaan koodaamista yhtään, eli se on aika lailla helppoa kauraa pelkästään sellainen, että 3D-malli tuodaan tämmöiseen virtuaaliympäristöön ja annetaan sitten tällainen VR-mahdollisuus siihen, että pääsee VR-aseella katsomaan ympäri näitä laitteita. Niin sellainen on helppo toteuttaa, mutta sitten jos toiminnallisuutta haluaa, niin se aina vaatii pikkusen ohjelmoinnista tietotaitoa sitten, mutta onneksi Unityllä on ainakin tosi hyvät tutoriaalit netissä, että alkuun pääsee, vaikka ei ole ikinä koodia vääntänytkään eikä tiedä oikeastaan jokaisen pelästä näistä asioista, niin jokainen pääsee kyllä alkuun, jos on vaan halua, niin siellä nettisivulla on tosi hyviä ohjeita sen suhteen. Okei, tämähän on mielenkiintoista, eli aika pienellä työllä siis voidaan niin kuin saada aikaiseksi tällaisia VR-asioita, joita voidaan hyödyntää yritykset esimerkiksi tosiaan messuilla tai missä tahansa näin korona-aikaan, niin jos ei pääse vaikka asiakkaalla, niin pystyttäisiin sitten esittelemään tällä tavalla sitten näitä asioita. Just näin. Kyllä. Se on tosiaan viime vuonna varsinkin tosi kova nousu lähtenyt tämä VR-tekniikka, ja se on niin kuin jos haluaa pysyä ihan teknologian kynnyksellä, niin kannattaa vähän miettiä jokaisen, että olisiko sillä jotain lisäarvoa yritykselle, että hyödynnettäisiin tällaistakin. Okei. Hei, kiitoksia näistä esittelyistä ja VR:n laboratoriosta, ja varmasti näihinkin asioihin palataan, ja mukava nähdä näitä, ja koitetaan keksiä hyviä kohteita, mihin voitaisiin yhteistyötä yritysten ja Seankin kanssa nytkin tällä alalla tehdä. Nämä on hyvin, hyvin mielenkiintoisia juttuja. Mutta nyt meillä alkaa kello olemaan sitä luokkaa, että päättelemään, mutta meillä olisi vielä tekniikan yksikön vetäjä täällä, Raskun Heikki, joka kertoo meille vielä vähän lopuksi, mitä yhteistyötä voidaan. Meillä täällä muutakin on kuin tekniikan yksikkö ja vähän terveisiä täällä tekniikan yksikön johdosta, niin olepa hyvä.
No niin, hyvää iltapäivää minunkin puolesta. Minä olen tosiaan Raskun Heikki ja toimin täällä Seinäjoen ammattikorkeakoulussa tekniikan yksikön johtajana ja ilo päästä mukaan tähän virtuaalimessujen hyvään pöhinään. Tässä tuli tosi kattavasti katettua, se onkin tekniikan yksikön tämän hetken hankesaukkua ja hanketekemistä ja uusinta kärkeä, joten sitä ei tässä kohtaa varmaan ole syytä kerrata enää, toivottavasti vakuutti kuulijakuntaakin. Mutta sen lisäksi on hyvä ehkä kerrata muutenkin, että mitä meidän ammattikorkeakoulussa voi tehdä yhteistyötä yritysten kanssa, etenkin täällä meidän tekniikan yksikössä. Meidän perustyöhän on opetusta, ja jos ihan lyhyesti kertaa, niin meillähän automaatiotekniikan, konetekniikan ja rakennustekniikan insinööriopinnot on jo pitkään pyörineet, ja siinä rinnalla sitten vielä mestarit tuolla rakennustekniikan puolella, ja lisäksi vielä ylemmän ammattikorkeakoulun tutkinto-ohjelmia löytyy 3, eli automaatio, teknologiaosaamisen johtaminen ja rakennustekniikka. Ja niin kuin tuossa Aleksi on onneksi mainitsikin ohimennen, niin meillä tämä tietotekniikka tosiaan tekee paluun nyt syksystä alkaen, joten tässäkin kun puhuttiin tämmöisestä opiskelijayhteistyöstä, niin tietotekniikka tulee meillä tähän kirjoon lisäksi mukaan, ja siinä on tarkoitus tehdä erittäin asiakaslähtöistä ja projektiopintomaista työtä, joten sen osalta myös toivotan yrityksiä erittäin lämpimästi tervetulleeksi meidän kanssa yhteistyöhön. Siellä on monenlaisia erilaisia vaihtoehtoja luvassa, eikä siinäkään kaikki. Meillä alkaa myös Automation Engineering, eli englanninkielinen automaatiotekniikan tutkinto-ohjelma. Eli myös kansainvälistä yhteistyötä pystytään meidän kanssa opiskelun ja opiskelijayhteistyön puitteissa tekemään jatkossa. Tuossa mainittiinkin jo, että me päästiin nyt raapaisemaan tätä meidän yhtä laboratoriokokonaisuutta tässä kattavasti, mutta meillähän laboratoriot löytyy sitten hyvin kattavasti kaikista tutkinto-ohjelmista, ja meillä on tutkitustikin Suomen parhaat oppimisympäristöt, johon nämä laboratoriotkin sitten kuuluu mukaan. Jos mietitään tätä yhteistyötä konkreettisemmin opetuksen saralla esimerkiksi, niin nämä perinteiset harjoittelut ja opinnäytetyöthän on aika tuttuja kokonaisuuksia, mutta haluaisin muistuttaa, että näihin kaikkiin tutkinto-ohjelmiin liittyen pystytään yhteistyötä tekemään myös projektiopintojen osalta. Meillä löytyy projektiopintoja eri muodossa, eri kokoluokassa. Siinä oikeastaan vain mielikuvitus ja yrityksen omat tarpeet on niin kuin rajana, että mitä halutaan lähteä edistämään. Ja kontaktia meihin voi ottaa suoraan opettajiin näissä, mutta totta kai aina myös sitten minuun tai muihin yhteyshenkilöihin, joita tässäkin on tullut mainittua. Näiden lisäksi kokonaisuuksena löytyy vielä perinteinen SAMKin projektipaja, jossa tekniikan opiskelijat, etenkin konetekniikan opiskelijat, tekee yritykselle toimeksiantoja ja aika kattaviakin ratkaisuja opinto.konseptilla. Ja sitten vielä monialaisesti löytyy SEAN Pro-palvelut, joissa voidaan ottaa usean tutkinto-ohjelman ja yksikön opiskelijoita ratkomaan sitten yritysten haasteita. Ja näiden lisäksi vielä korostaisin, että me ollaan hyvin avoimia yhteistyölle myös tämmöisessä opintojaksojen sisäisessä kehitystyössä, sielläkin harjoitustöiden muodossa tai tämmöisten pienten probleemien tai vaikka vierailuluentojen muodossa, niin erittäin mielellään otetaan sitten yrityksiä mukaan meidän kanssa tekemään yhteistyötä. Totta kai meidän asiantuntijat, jotka tänäänkin ovat olleet äänessä, kuulitte, että aika rautaista osaamista löytyy, niin maksullista palvelutoimintaakin harjoitetaan tällä saralla esimerkiksi näistä simulaatioista tai mihinkä tahansa näihin aiheisiin liittyvistä koulutuksista, niin valmiuksia meillä sitten löytyy ehdottomasti. Asiantuntijat halutaan tekijäksi aina myös sitten tarvittaessa ihan räätälöityinäkin ratkaisuina. Jos mietitte, että mitä kautta näihin pääsee käsiksi, niin kuten mainitsin, niin opettajat ja meidän asiantuntijat, jotka tässä on ollut äänessä ja on web-sivuja ja muuta kerrottu, niin kynnykset on hyvin matalat, mutta Vistiahon Mari on varmasti myös sitten taas maakuntakorkeakoulun asiamiehenä ottaa yhteyksiä mielellänsä sitten tältäkin kuulijakunnalta. Ennen kuin lopetellaan, niin vielä viimeisenä mainintana oikeastaan tähän järviseutuunkin liittyen. Meillä on alkamassa nyt tämmöiset uudet polkuopinnot automaatio- ja konetekniikan opiskelijoiden osalta, eli monimuoto-toteutukset, joissa on mahdollista työn ohessa opiskella, tai miksei ihan ensimmäistäkin tutkintoa lähteä hakemaan tämmöisten polkuopintojen kautta ihan sieltä Alajärven suunnalta, eli opintoja kohdennetaan Alajärvelle ja Kauhajoelle toisena ryhmänä, 8+8 opiskelijaa siellä Alajärvellä aloittaa. Ja tätä kans mielellään alueen yrityksille kannustetaan, että houkutelkaa omia työntekijöitä jatkokouluttautumaan, pystytään tämän kautta sitten auttamaan myös osaajapulaan tällä alueella. Ja siellä jos opiskelijat ensimmäisen lukuvuoden aikana monimuotoryhmän kanssa yhdessä tämmöisellä hybridiopetuksella, eli osittain etäopetusta ja lähiopetusta täällä SEAMKissa yhdistelmällä,
suorittavat 45 opintopistettä, niin heillä on sitten mahdollisuus hakeutua tutkinto-opiskelijaksi meille ja saada sitä kautta sitten tutkinto, insinöörikoulutusta ja sitä kautta lisätä myös sitten osaamistasoa siellä yrityksissä. Tässä kohtaa minulla on ilo kiittää nyt ensinnäkin tietysti järjestäjiä. Täällä on montakin huoneessa ollut ja äänessä. Ensimmäisenä tietysti Jani ja Marjo. Tosi hienoa, että tämmöinen tilaisuus järjestyy. Janille pisteet loistavasta fasilitoinnista tässä yhteydessä. Ja tietysti SIAMKin väki, erittäin hyvin järjestetty tilaisuus näiltä osin. Tästä tulee tallenne, joten jotka ei nyt pääse kuulolle, niin pääsee sitten näkemään vielä myöhemminkin tätä kokonaisuutta. Mutta näillä saatesanoilla haluaisin toivottaa oikein hyvää kevättä ja jatkoa kaikille, jotka kuulolla ovat olleet. Ja viimeisenä sanana erittäin matalalla kynnyksellä yhteyttä meihin, niin varmasti yhteistyötä voidaan tehdä. Kiitoksia SIAMKista näillä sanoilla.